Tiedätkö, Sale, mä kävelin tänään tuolla Moskovan kaduilla ja mä katsoin sitä upeeta jengiä, joka siellä pyörii, ja mulle tuli mieleen kolme pointtia. Ensinnäkin Venäjä on Suomen naapuri ja naapurille pitää voida vähän ilta 10 jälkeen patterin koputtaa. Toiseksi me ei koskaan päästä NATOon, jos Venäjä ei hyökkää Suomen kimppuun. Ja viimeiseksi Suomi ei ole yksin. Mutta kuka tässä tilanteessa on yksin? Putin. Hän on yksin. Oi voi, minua koko lailla tämä kaikki hirvittää. Mutta minä kyllä tuen sinua, Alex, sinun pyrkimyksissäsi, sinä kun edustat tällaista uudenlaista ADHD-johtamista. Arvoisat vieraat, ystävät, toverit. Minä olen Svetlana Rönkkö, teidän kaksipassinen tulkkine tässä vähän kiusallisessa poliittisessa tilanteessa. Toivotetaan tervetulleeksi Venäjän federaation presidentti Vladimir Putin. Tämä oli huono idea. Teeskennellään kuollutta, kunnes se menee pois. Sale, hän on hemmo. Me ollaan hemmoja. Ei ole mitään hätää. Presidentti Putin, voiko mä sanoa Vladimir? Me tehtiin sinun kaupat Sotsissa. Okei, Dimi, eli tosiaan... Ei Dimi. Vladibebe, olisiko? Ei. Mites Vladster, jos mä menen sille? Ei. V-mies. Hei. Kolme pointtia, V-miekkonen. Ukrainaan ei ole jees pommittaa. Huono fiilis kiovalaisilla, huono fiilis maailmalla, moskovalaiset ei saa juustoa, kaikki häviää. Vai mitä, Sale? Please, juostaan. Sitten sananvapaustilanne, lehdistön vapaus. Jos ei ole lehtiä, millä sytytetään saunakiuas? Ja sitten kolmanneksi, nämä meidän ilmatilaloukkaukset. Ne ei tuntunut meistä kivalta. Eikä ne varmaan tuntunut kivalta teistäkään. Mitä sanoo, Sale? Niin, niistä ilmatilaloukkauksista. Toki sen ymmärtää, että niitä silloin tällöin pääsee lirahtamaan, mutta että... Mutta että ei nyt kuitenkaan siitä ihan tapa muodostuisi. Tai voi siitä toki tapaakin muodostua. Mutta jos nyt kuitenkin sitten sovittaisiin, että ei nyt ihan kuukausittain. Ja toki niitä voi kuukausittainkin tulla. Että jos sovitaan vaikka, että aina torstaisin ja lauantai-iltaisin saunan jälkeen siellä kivasti lentelette. Ja herra Jumala, miten voi pienen ihmisen katse olla noin piinaava? Se on opetellut sitä. Kokkebeessa. Vladimir haluaa sanoa, että ihmisellä, joka voittaa aikuisen tiikerin painissa, ei ole mitään salattavaa. Venäjä ei pommita Ukrainaa, Venäjä ei edes tiedä, mikä Ukraina on. He eivät ole edes kuulleet siitä. Vladimir lisäisi vielä, että Venäjällä lehdistö on hyvin vapaa, kaikki kaksi lehteä. Kyllä, mitä tulee ilmatilaloukkauksiin, se on mahdotonta, koska Venäjällä A ei ole lentokoneita ja B ilmatilalla ei ole tunteita. Riittääkö tämä? Joo, tämä on aika hyvä. Kyllä mä tämän ottaisin. Ilman muuta tämä kuulostaa hyvältä. Hyvä meininki. Mennään tällä. Mennään.
Oi voi. Alex, ketkä on vielä meitäkin pienempiä? Eestiläiset. Mennään kiusaamaan niitä.